muisto kuoleman maailman lopusta. Yön jälkeen. Ja en pitänyt sitä muuna kuin väsyneen unena. Voihan! Tiesinhän, että palatsin valtaaminen ei olisi teidän loistavuudelle temppu eikä mikään. Mutta että nukahtaa nyt tylsyydestä! Erinomaista! Kerta kaikkiaan! Ja omat valmisteluni, joista varmasti ilahdutte, edistyvät ajallaan. Voi kyllä! Edistyvät toden totta hyvin! Pelottavan hyvin! Ja siitä ei voi kuin kiittää tätä hyödyllistä kehoa, jonka satuin löytämään. Nyt kun popularistit ovat tuhoon tuomitut, on mitä helpointa saada heidän tekonsa vietyä unholaan, joista minäkin sain ikävästi osaani. Ja ikään kuin elossa oleva Brutus, suvun lordi, minulla on kokonainen omaisuus käytettävissäni! Rahaa! Tuo motivaattoreista parahin, paremmin et ihmistä ohjaa, taikka suunnitelmia edistä, kuin tällä loistelijalla kiillolla, eikö vain? Mutta hetki vain, emmekös me tunne entuudestaan, sinä ja minä? Mikäli samannäköisyytemme ovat häiriöksi, mitä syvin anteeksi pyyntöni? Miksikään, jos sinä nimesi sanoitkaan. Oh, pisto suoraan sydämeeni! Tuo toiveeni syvin pysynee ikuisesti täyttämättömänä! Elää tuntemattomana, kuolla unohdettuna! Oi! Ja sitä rataa. Mitä ikinä tämä liha onkaan aikoinaan ollut, nyt se palvelee pelkkänä kuorena. Ja minä, uskollinen fan Daniel, teen vain, mikä herraani edistää. Siitäpä puheen ollen, nyt kun palatsi on hallinnassamme, voimme siirtyä suunnitelmamme seuraavaan vaiheeseen. Mutta tämäpä outoa. Meidän tuhotoistamme huolimatta, vanha Elidipus ei päättänyt ilmaantua. Uskaltanenko toivoa, että murtumattomista viimeinen on poissa? Kuvitella olla vapaa musertavien muistojen kahleista, niistä kirotuista velvoitteista ja vihdoin vapaa elää hetkessä! Teidän loistavuutenne, mutta sana vain, ja olen jo matkalla valmistelemaan teidän metsästysaluetta. Tee mitä vain haluat. Syyt on aivan liian kauan, ystäväni. Tämä sietämätön tylsyys poissa ollessasi. Kun palaat minun luokseni, jaa taivan kaiken.
Jokainen isku on oma tarinansa. Jokainen voitto. Jokainen tappo. Pidän huolen, että jälleen kohtamisellemme on sopiva näyttämö. Voi kyllä. Sen tunteen uudelleen tuntemiseksi sytytän tämän maailman ilmiliekkeihin. Ja tulemme tanssimaan sen palaessa.